näytän, mitä me tehdään niin kuin välitunneilla ja muutakin koulun jälkeen. Ja mulla on tänään vieras. Joo, se on mun paras kaveri. Sen nimi on Amelia. Tai no, se on sen toinen nimi, koska munkin toinen nimi on Amanda. Emme kerrota meidän oikeat nimiä, mut joo. Aloitetaan. Okei. Niin nyt. Vedän siitä. Tuossa on jäätä alla. Joo. Ja mitä muuta me voidaan tehdä? Eiku se juttu. Se oli numero 1. Nyt me mennään numero 2 toiseen paikkaan, joten nähdään ihan kohta. Moi, me tultiin nyt seuraavaan paikkaan, joka on siis numero 2. Okei. Mitä se on vaan? Purasin mun hihaa. Saat mä aloittaa? Saat. Okei, Amanda aloittaa. Teikö mä sen jalkaroikun? No, vaikka. Ja sit sä teet sen vaikka. Ei, tee sä sen jalkaroikun, mä teen sen täkkärihomman. Täkkärihomman? Joo, no niin. Okei. Me ei mene liikaa aikaa. Jep. Mä oon niin lyhyt. Amanda vuoro. Joo. Ja ei tullut ihan niin paljon, mutta se oli numero 2. Oho, nyt ei näy. Ja kohta mennään numero 3, niin kohta. Moi taas. Nyt me kuvataan lisää. Oota. Noin. Oota vähän enemmän. Näin. Sori, kamera vähän liikkuu. Niin me hypellään tämmösen palikkajuttujen päällä. Nyt. Niin, joo. Itse sä voit yksin. Okei, mä voin aloittaa. Amanda aloittaa. Mä en oikeesti osaa. Millä se tippuu? No. Mut siis Amelian ei tarvi hypätä tätä, koska se on vähän lyhyempi. Ja muutenkin se on aika vaikea nuolla. Joo, että toi on tosi vaikea. Kaikki hyvin. Joo. Mä hyppäsin tästä. Jaha, mä menin laitalle. Alusta. Tää on oikeesti aika kivaa. Se oli niin läheltä. Alusta vaan. Ei! Oho. Vähän meinasin hypästä. Kauankohan me ollaan jo ehti kuva? Okei. Kuvataan vielä.
Moi, me yritettiin laittaa äsken paussilla, kun tästä kuultiin jotain tyyppejä. Ja joo. Onko ollut täällä? Mitä? Ei mitään. Tää on nyt meidän viimeiset kierrokset. Tää käydään ehtii mun puheella. Nähdään ihan kohta. Toi pysäytettiin sen äsken meni ihan putkeen, mutta nyt me sanotaan vaan moikka.